Kaitsu, tiistaina tuli tappio kovakuntoiselle Kärpille, mutta tappiosta huolimatta niin TPS:n peli näytti jo aika virtaalta ja vahvalta, mutta vastus oli vaan pirun kova. Millaista lähtökohdat sun mielestä nyt tämä Kärpäkohtelu antaa huomiselle JYP-matsille ja sitten lauantain HP-kohtelulle? No joo, tietenkin ihan aina sitä voitosta pelataan ja voitto on se, mitä haetaan, mutta kyllähän tuossa oli Kärppäpelissä oli paljon, erittäin paljon positiivista. Lähdettiin sillä kaavalla siihen, että joudutaan hyvin puolustamaan ja pyritään saamaan sitä omaa hyökkäyspeliäkin kuntoon ja pyritään olemaan pois jäähuaitiosta Kärpillä kuitenkin tämän sarjan kovin tuo ylivoima. Melkein onnistuttiin, peli oli hyvää, mutta saatiin vain siinä muutama jäähy siinä eka-ääressä, niin siitä pääsivät 1-5-3 tekemään, niin se on harmittava. Mutta kyllä kaksi viimeistä erää, niin oli meiltä erittäin hyviä ja kyllä tapeltiin voitosta, mutta ei maalia pysty tekemään. Ja kyllä se meille sen antaa sen lähtökohdan taas tähän tulevaan, että kun oma peli saadaan ruotuun, niin mahdollisuus on voittaa, oli sillä sitten kuka tahansa vastassa. Että kyllä nämä niin vaan tiukkoja pelejä on. Samaa se on kaikissa peleissä, jos joku edes sattui kattoo. Kun tuli, tai sitä on vissiin pääpeli olla, mutta itse katsoin telekkarista tuon Tappara Plus, niin kyllä sekin oli periaatteessa, jos kumpi tahansa porukka voinut voittaa, eikä kukaan olisi sitä arvostellut, vaikka Plussi olisi pinnat vienyt. Mutta 2-1 hävisivät tai 3-1, kun viimeinen tyhjiin. Mutta kyllä nämä vaan niin tiukkoja vääntöjä on, että etukäteen on aika vaikea ennustaa. Omaa peliin, kun saa kuntoon, niin voitat kenen tahansa, mutta taas toisinpäin, jos ei se kule, niin häviät kelle tahansa. Toi, millainen koostumuksia nyt näihin viikonloppuotteluun lähdetään? Mitkä sun mielestä on ollut niitä toimivia ketjuja ja kokoonpanoja tuolla kaukalossa? Meillä on vähän ollut semmoista, että ihan täyttä, kyllä sitten niin ketjupuolelta parivaljakkoja löytyy ihan täysiä koko kenttiä tai ketjuja, ei ole vielä oikein silleen hirveästi saatu ihan kasaa. Kyllä alkaa kuitenkin pikkuhiljaa löytyä, jos nyt kuitenkin kuvitellaan, että uusi Luseniuksen ketju, että siinä Parea ja Wilssi pelaa laajoissa, niin että se olisi meidän yksi iso syömähammas sinne hyökkäyspäähän. Ja sitten niin kyllähän Laakson ketju on pelannut jo suht kauankin, ainakin Pamuja. Napsa on pelannut siinä ja sitä toista on haettu ja nyt Tuomainen sieltä on vähän niin kuin löytynyt kolmanneksi siihen ketjuun. Kyllä ne alkaa olla semmosia ketjuja, mitkä on ollut aika jo vakiossaan. Nyt kahteen muuhun sitten aina vaihtuu periaatteessa yhtä miestä ja sitten haetaan, että niistä saa toimivat myös. Jos pakkipareihin mennään, niin Morrison ja Amerikan Seiko olleet koko vuoden periaatteesta, kun kauden jo yhdessä. Ja sitten ne kaksi muuta on jouduttu pikkusen vaihtelemaan. Meillä on kaksi Seiko, kun Suomen Seiko ja Amerikan Seiko, niin ei mene sekaisin. Niin. Aina tietää, jos puhutaan Seikosta, niin kukaan ei tiedä, kummasta puhutaan. Niin. Noin se vähän helpottaa. Mutta kyllä ne sieltä pikkuhiljaa alkaa tulemaan. Tässä on tietenkin vaikea vielä ennakoida huomin tarkkaan lauantai-matsia, kun JYP-peli on välissä. Millainen joukkue, jos ajatellaan HPK:ta, niin miten sä näkit, mitkä siellä on ne kohdat, mihin täytyy kiinnittää huomiota? Valmentaja vaihdos, heillä on varmaan hiukan sekoittanut pakkaa kuin mitään osalta. Joo, sekoittanut tai sitten antanut virtaa, miten se nyt sanotaan. Yleensähän se tapahtuu niin, kun coachi vaihtuu, niin sen jälkeen seuraavat kaksi peliä, niin mennään lujaa tai mukaan ainakin uudella fiiliksellä. Tietenkin kun heillä tulee sisältä päin se, niin antaako se sitten mitään ihmeellistä, koska kuitenkin siellä edellinen valmentaja oli jo edellisenkin pelin vetämässä tai tämä sama valmentaja, ja sitten ei se varmaan mitään niin ihme vaihdosta siihen tuo. Hirveän vaikea kuvitella, että se on tietenkään vielä niin hirveästi sitä HPK:ta osannut ajatellakaan, kun ollaan just lähdössä tuonne Jyväskylän keikalle. Mut eihän HPK mikään huono joukkue missään mielessä ole. Ainakaan, niin kuin sanoit, en ole hirveästi vielä sitä asiaa tutkinut, mutta onhan siellä kaksi nuorta molaria, jotka on
pelannut suht hyvin ainakin. Ensimmäiset pelit pelasivat suht hyvin. Nyt on pikkusen joukkue pelannut vähän heikommin ainakin kuin pisteiden valossa. Sitten siellä on Viitaloomaa ja tämmöisiä kavereita, jotka on kyllä hyviä ja vaarallisia hyökkäyspäässä. Semmoinen, joka ei ole vielä syttynyt ainakaan. Toivottavasti meitäkään vastaisi Ylliekkiä jo Vihko, jolta varmaan jokainen otti enemmän ja 20 maalin kautta, mutta ei ole vielä ainakaan alkanut homma kulkemaan. Mutta kyllä varmasti on semmoinen joukkue, mitä etukäteen aavisteltiin, että tuolla sijoilla, ei ehkä ihan kärkiporukka, mutta sijoilla 7-10 tulee sijoituksista tappelemaan. Last year, you played in Mestis, now in Liiga. How would you describe the differences between the two leagues? It's hard to get that question a lot. It's hard to describe because there's a lot of good players in Mestis, you know, coming from Liiga down, like some young guys weren't getting much ice time. So I'd say that everything's got to be quicker in Liiga, that's for sure. I mean, you got to act quicker. But everything's more structured as well. Like you have your first line doing what they're supposed to do, and then you have your fourth line doing that role. Down in Mestis, I guess like fourth line could be scoring as well, and it's more open to that kind of play. If we think your role, it has also changed compared to last season. You're now power forward in the fourth line. So how does this style of play? Well, my whole life I've been told that, you know, I should hit more and get more involved in the play, and now it's been first time in my life that I actually have to do that and to stay in the roster and to make the team, of course, at the beginning of the season. And you know, it's been I think really good for me. I kind of enjoy it more than just gliding around, you know, making goals and getting points. I find it's more rewarding as a team effort, you know, to block a shot or give a good hit to get the guys going. So the supporters in Turku have welcomed you to the team with open arms. Does this kind of support affect your game in any way? You know, it's always nice to know that people in the arena, you know, are supporting me and that they want me to stay or wanted me to stay on the team and are rooting for me and supporting. It's always a great feeling. It always gives that extra adrenaline rush. You know, and go and hit someone in the corner or something, and they start screaming right before the hit is even done, or any good play that you do. It's always nice. EPS faces you tomorrow in Jyväskylä, KPK, Turku on Saturday. What are your expectations to the games? Will EPS take the 6 points? Well, you know, that's always our goal, is every game to go and get the 3 points for sure. I've never played personally against these two teams, so I don't have any previous experience, but I've heard they're two good teams, and well, our first game is against Jyp, and I know I've been following them the last 2 years, and they always have pretty decent guys, and so we're going to try our best for sure to get the 3 points on the road, and then back home again on Saturday. So. No tuosta jos vielä mainitsee tuosta lauantain pelistä, niin tietenkin nyt on kiva lähtökohta siinä mielessä, että se on NS-tasapuolinen lähtökohta, kun molemmat pelaa perjantaina. Tietenkin me tullaan kotijoukkueena vähän pidemmän matkan takaa, että me ollaan täällä lauantaita vasten yöllä varmaan joskus 2 aikaa ja tuomassa kamppeita ja sitten kotia. Mutta se on kuitenkin mukava, että molemmat on pelanneet. Se on aina joskus koomista, kun toinen tulee levänneen jaloon ja toinen ei tule. Että siinä mielessä on ainakin tasapuolinen lähtökohta tuohon matsiin, joka on mukava asia. Hallitsitte sitä peliä näennäistä, mutta ette päässeet paikoille ollenkaan. Mm. Kyllä jos laukaisukarttaa katsoo taas, kyllä me päästiin taas sinne kapposektoriin, mutta päästiin tullut 14 kertaa, joka on hirveä määrä kuten. Ja ihan siitä maalieestä päästiin vissiin kolme kertaa ampumaan, että se ei ole ihan ehkä tarpeeksi paljon, mutta niin kyllä me suht koht hyviltä paikoilta päästiin ampumaan, ja mikä oli positiivista, niin me ammuttiin paljon. Meillä on hirveän vähän yleensä ollut kuteja peleissä, että vaikka palattaisiin ihan tasainen peli, niin kuin pelivirtauksia, jos katsoo, että molemmat hyökkää yhtä paljon suurin piirtein, niin saattaa olla niin, että vastustaja ampuu 30 kertaa ja mä ammutaan 15 kertaa, niin kyllähän meillä jää vähän se kuti vähän tulematta siellä, niin kuin mitä me
ollaan haettu nyt viimeisissä harjoituksissa ja harjoituspeleissä, että me pystyttäisiin tai päästäisiin edes ampumaan tai ammuttaisiin, onko se oikea sana. Niin kyllä me nyt viime pelissä kuitenkin saatiin niitä laukauksia. Laukauksia sen verran, että mistä maaleja pitäisi tulla. No joo, se oli kyllä hyvä molari, ei siitä pääse mihinkään, mutta noin ne kyllä sitä silti pitäisi saada enemmän actionia sinne ihan maalin eteen. Että eihän se hyväkään maali lähti kiinni jotain, jos ei se näe sitä kiekkoa. Ei, no. Välisi ylivoimassa oli Morrisonin maali, jossa... Joo, kyllä se... Ei, kyllä me noin ne... Ei, kyllä se edelleen, tai on nyt tämä uusi, että se on kuitenkin semmoinen kaveri, joka siellä on sitten sillä maaliassa, kun määrätään on ja haluaa olla, niin kyllä me sitä kautta sitä haetaan sitä ylivoimaa siellä toisella kentällä. Kyllä me aika pitkälle ollaan Norrella menty ja en mä usko, että hirveästi muutoksia tulee, mutta taas huominen pelihän sen sitten näyttää, että miten mennään sitä lauantaina.